Nyt on tullut kyllä niin monta kysymystä aiheesta, että miten mä pääsisin tähän hommaan ja miten minä olen päässyt tähän hommaan ja mitä vaaditaan HEMS-helikopterilentäjältä. Se on niin ryökäle vaikea aihepiiri antaa mitään oikeaa vastausta. Ja mä en varmaan tuota jo heti pettymyksen tähän alkuun, että mä en osaa antaa siihen selkeää ohjetta, mutta ehkä jonkinlaisia työkaluja, pelimerkkejä. Lähdetään nyt vaikka siitä, mä koitan saada tämän 10 minuuttia. Lähdetään siitä liikkeelle, miten mä päädyin kopterilentäjäksi. Vuonna 2000, olikohan se 9 paikkeilla, 2008, tuli Hesariin ilmoitus, että Suomen ilmailuopisto hakee helikopterilentäjä kurssille 8+8 henkilöä, eli aika todella iso määrä Suomen mittakaavassa. Ja se oli sitten valtion kustantamaa noin 90%, eli iso säästö. Muuten en olisi tähän alalle päätynytkään, mutta sinne sitten laitan hakupaperia ja pääsin karsinta toisensa jälkeen eteenpäin, vaikka on ihan tavallinen ihminen enkä mikään huippulahjakas. Ja tietenkin perinteisenä suomalaisena ajattelin, että kyllä kaikki muut pääsee helpommin. Mutta siellä ei sitten etittykään tämmöistä täydellistä ihmistä, joka on matemaattisesti aivan professoriluokkaa ja näin vaan. Katsottiin enemmän luonteen laatua ja tämmöistä, että tulisiko tässä hommassa ja tämmöisessä työyhteisössä pärjäämään sitten hyvin. Ja pääsinpä sitten hommiin tai koulutukseen. Koulutushan kesti. Mä olin huono näissä vuosiluvuissa ja aikamääreissä, mutta olisiko se ollut ensin PPL-lupakirja, eli yksityislentäjän lupakirja Malmilla salpauslennon kouluttamana. Ja siitä sitten Poriin muutettiin ilmailuopistoon ja siellä oltiin vuoden verran ansiolentäjän lupakirjaa. Ja sitten noin 150 lentotuntia kokeneena sieltä sitten valmistui aikanaan CPLH-lupakirjojen kanssa. Mutta sehän ei valmistanut mihinkään muuhun kuin vasta työlentoihin. Mä menin sitten kaverin kanssa Majorkalle hakemaan pienempään R22 helikopteriin lupakirjan. Ja pääsin sitten ilmakuvausfirmaan. Ensin kävin siellä kuvaajan penkillä, että sain jalkaa oven väliin. Ja myin ilmakuvia ovelta ovelle. Ja se oli tosi tämmöistä rankkaakin aikaa oman työn ohessa siinä sitten bussikuskin hommaa suoritin ja pikkuhiljaa pääsin sitten hommiin ja sitten olinkin ihan varsinaisena pilottina ilmakuvauslennoissa ja porotalouslennoissa. Toi työlentoaika oli tosi antoisaa. Rankkaahan se oli, mä olin tosi paljon pois kotoa vuodesta ja se oli kausiluontoista hommaa, mulla ei ollut ympäri vuoden sitä työtä mahdollisuus tehdä, joten olin kuljettaja ammatissa sitten siinä samaan aikaan. Jossain vaiheessa tuli sitten mittarilentokurssi tai mittariteoriakurssi ilmailuopistolle ja sinne pääsin. Se kustannettiin mulle täysin, kun on Sion oppilas. Ja osoittautuikin, että se oli vähän niin kuin turha sitten kokonaisuuden kannalta, koska myöhemmin kun tarvittavat 1000 tuntia oli reippaasti ylittynyt. Mulla oli 2000 jotakin 300 tuntia. Kun edettiin siihen vaiheeseen, että alkoi olemaan tarvetta täällä HEMS-puolella. Ja kurssikavereita täällä olikin useampi jo sitten ollut hommissa jo hetken aikaa tai pääsi samoille kursseille kuin minä. Ja tosiaan ilmeni sitten, että tarvii olla tämmöinen ATPL-teoria ja CPL HIR-kokonaisuus yhtenä pakettina, että saa lupakirjat näihin hommiin. Ja on vähän vaikea selittää, mutta kävin sitten ATPL-teoriat kokonaisuudessaan ja IR-teoriakurssin kokonaisuudessaan uudestaan. Et ei se nyt ihan hukkaan mennyt se aika sitten IR-kurssilla aikaisemmin, koska se toimi hyvin valmentavana sitten tähän seuraavaan kurssiin, että ei ollut asiat niin haastavia sitten. Mutta todella hankala sanoa nyt selkeää tämmöistä polkua kenellekään tähän hommaan silleen, että sen vielä ymmärtäisi. Ensimmäinen askel, hanki CPL-lupakirja, CPLH-lupakirja eli ansiolentäjän lupakirja. Hommaa
itsellesi työlentoja jollakin ihmeen tavalla. En tiedä, miten se Suomessa nykyään enää oikein onnistuu. Ja tosiaan se CPLH-lupakirja voit lentää periaatteessa missä vaan yksityisellä ja sijoilla, jos sinne sattuu kursseja aukeamaan. Kallistahan ne on, niin kuin ilmailu yleensäkin. Ja sen jälkeen, kun sä oot kerännyt vaadittavat 1000 tuntia, niin koeta säilyttää maineesi, verkostoitua ja aina säännöllisin väliajoin tarkkailla, että onko pilottitarvetta. Ja sitten kun se pilottitarve tulee, niin oot sitten valmis ja kauhean joustavakin tässä pitää yleensä olla kaikin puolin. Mutta tähän hommaan kun pääsee aikanaan, jos pääsee, niin voi sanoa, että on varmasti yksi parhaista työpaikoista ilmailun saralla. Työajat, jotka on kuvannut muissa videoissa, on inhimilliset. Tehtävät on haastavia, mutta tosi palkitsevia. Ja vapaa-aikaakin sitten jää, mitä mulla ei työlento kautta ammattikuskihommien aikana ollut juurikaan. Mä paahdoin parikymmentä vuotta aivan hulluna ja otin kaikki tehtävät vastaan niin lentopuolella kuin kuljettajapuolella, mitä vaan tuli ja perhe jousti ja Porissakin käytiin asumassa kerran. Elikkä todella hankala tie on, mutta monella se voi olla paljon helpompikin, riippuen niin monesta asiasta. Onko varaa pistää 150 tonnia koulutuksiin tosta vaan ja minkälainen luonne, ootko tyrkkyluonne, joka haluaa pitää itsensä esillä? Mä en ole sitä, uskokaa tai älkää, vaikka mä teen näitä TikTok-videoita, niin en ole tämmönen tällä tapaa tyrkky. Ja mitenkä sillä hetkellä sattuu olemaan tarvetta? Ootko sä onnistunut säilyttämään sun maineesi alalla tosi pienet piirit Suomessa? Ja näin. Mutta tosiaan muutamia erilaisia muitakin hommia on Suomessa helikopterialalla. On näitä charterkyytejä tosin aika vähän, ilmakuvauksia todella vähän nykyään. Niistä mä sain merkittävän osan mun lentotunneistani. Dronet on ottanut sen kentän sitten hoitaakseen. Ja porotalouslentoja on vielä ja mitä sitten muuta, lannoituslentoa, mutta niissäkin on aika pitkästi vakioporukka, joka niitä tekee. Eli tarvii tosi paljon motivaatiota, intoa yrittää ja jaksaa ja joustavuutta iteltä ja lähipiiriltä. Toki mahdollisuus jostakin rajavartioston pilottihommien kautta hakeutua, niin kuin meilläkin on täällä rajavartioston vanhoja tai entisiä pilotteja, niin useampi. Ja näin. Jos aihepiiri tosissaan kiinnostaa, niin tutkiskele sitä ihan rauhassa ja tutkaile avautuvia kursseja ja ota yhteyttä vaikka muihin hekolentäjiin, kyselet vinkkiä. Älkää kaikki ottako muuhun, koska mulla on hyvin vähäisesti, vaikka on aikaa, niin tää some meinaa viedä tosi paljon kapasiteettia ja joudun olemaan sitten ihan töykeäkin välillä ja toki haluan auttaa uusia ihmisiä taipaleella ja näin. Mut tää oli näin sekava setti, miten susta voisi tulla hekolentäjä ja mikä oli mun reitti. Ei ole yhtä samanlaista reittiä varmaan kenelläkään. Ja tähän videoon mä tuun sitten tägäilemään kaikki tulevat kyselijät, jotka kyselee, että miten musta voisi tulla hekopilotti. Kiitos ja anteeksi.